Antoisinta tässä ohjelmassa on mun mielestä ollut ehdottomasti se oman johtamisen kehittäminen ja sitten se, että pääsee tutustumaan siihen omaan tiimiin ihan erilaisesta perspektiivistä kuin mitä aikaisemmin. Ja sitten projektin lopuksi on kyllä ihana nähdä se oma muutos siellä myymälässä. Mä oon Jutta ja mä työskentelen täällä Savonlinnan Specsaversillä. Ja mä kouluttaudun tällä hetkellä optikkoyrittäjäksi Specsaversin koulutusohjelmassa. Mä kiinnostuin sitten tuosta yrittäjyydestä, koska mulla on ollut aina semmoinen tietynlainen drive päästä siinä uralla eteenpäin. Ja optikkoyrittäjänä mulla on kuitenkin mahdollisuus menestyä taloudellisesti ja sitten pääsee enemmän vaikuttamaan myös siihen omaan työhön. Mutta mä veikkaan, että ilman tätä Specsaversin yrittäjyysmahdollisuutta mä en välttämättä olisi edes ikinä lähtenyt yrittäjäksi. Mutta tässä mä tiedän, että mä tuun aina saamaan sitä apua tarvittaessa ja ei ole sitä semmoista tietynlaista yksinjäämisen pelkoa. Partner in Development-koulutusohjelma on Specsaversin järjestämä johtamiskoulutus, joka tähtää Specsavers-yrittäjyyteen. Ja kun tähän ohjelmaan haetaan, niin siihen kuuluu aluksi alkuhaastattelu. Ja tämän jälkeen alkaa sitten tämmöiset johtamiseen liittyvät koulutuspäivät. Ja näiden koulutuspäivien ohella suoritetaan sitten ihan itsenäistä opiskelua. Ja kunhan tämä koulutusjakso on päättynyt, niin sen jälkeen sä pääset tekemään omassa myymälässä semmoisen noin 3 kuukauden mittaisen muutosprojektin. No me otettiin meidän myymälässä meidän projektiaiheeksi 2 erilaista linssiä ja me lähdettiin lisäämään sitten myymälän henkilökunnan linssitietoutta, koska huomasin myymälässä, että nämä linssit oli vähän kysymysmerkkiä kaikille, eikä niistä oikein löytynyt sitä tietoa, miten niitä suosittelisi asiakkaille. Tämä oli kuitenkin meille semmoinen mielenkiintoinen haaste, mitä me lähdettiin kehittämään myymälässä. Tulevalta optikkoyrittäjyydeltä mä odotan, että mä pääsen enemmän kehittämään sitä meidän liiketoimintaa ja sitten kehittämään myös niitä uusia ideoita sinne myymälään. Ja mä haluan kuitenkin, että asiakkaat saa meillä aina parasta palvelua ja että työntekijät olisi tyytyväisiä siihen työpaikkaansa ja että sinne töihin olisi aina mukava tulla.